Smörgås pitkästä aikaa. Meikäläinen vlogauttelee. Ja retkujakaan ei ole tullut, mut hei, meitsi on tällainen retku. Y'all know me, still same OG, but a pin low key. Me ollaan itse asiassa ihan syystäkin täällä ihanaisessa luonnonkauniissa Pähkinäniemen rannassa. Venäjällä on tässä itse asiassa justiin mun ystäväni Tomin kanssa täällä. Venäjällä, Kelmi saapuu tänne paikalle, se varmaan tulee tuolta jäitä pitkin sen mönkkärillä. Ja se miksi me ollaan täällä, niin se syy on tuossa. Eli siis tämä ystäväni Tomi on pidemmähkö aikaa harrastanut jo tämmöstä helikopteritoimintaa. Ja me ollaan niinku tuhannesti puhuttu, että hei, nyt lähdetään niinku joku päivä. Jätkät kattoo, kuinka lennätetään tuommoista helikopteria, ja ei perkele, ikinä on mennyt hommat yhteen, paitsi tänään sitten. 10 aikaan aamulla, sunnuntaipäivä, pois virpojien luota sieltä himasta, niin kaikki on hyvin. Joo. Mä pelkään sua! Älä pelkää! Nyt sä mua pelkää! Sä oot Pasi! Mä pidän sun repustakin ihan vaan. Mä pelottu! Hyvä peris. We have le picnic. Le picnic? Mulla on sulle teetä. Yes! Pasilla on mulle teetä. Eikä mitä tahansa teetä. Hyvä. Siis äärimmäisen hyvää teet. Oi oi, mä saan mun näpit lämpimiksi. Oh. Oi oi oi. Siisti. Ennen kuin ei saada kameran päälle, niin passin, että sunnuntai aamu kello 10 ja me ollaan järven jäällä piknikillä. Kuin siistii. Aika sanatarkasti meni noin. Mut on kyllä hieno mies, kun toi teetä. Herranjumala. Cream Can Powder toimii tämmössä pirtsikas 2 asteen pakkasessa. Ja aurinko paistaa ja miet on sokeita. Ja miet on sokeita, kyllä. Mut ei se mitään. Kops. Se on muuten hyvä leffa. Se on hyvä leffa. Sinne se meni. Jätti minut yksin tänne järven jäälle. Järven jäälle on moni mies kuollut. Niinku piispa Henrikki. Oi perkele. Raskaan ajopäivän jälkeen Anna-Kaisa Kelmonen ottaa iisisti. Eikö sulla vähän semmonen Sampo Marjamais tyylinen? Hauskat kotivideot. Joo, semmonen paskaläppä. Oli se vähän. Kyllä nyt on leluja. Tää alkaa mun järvi, mitä te niin teette. Pois täältä. Hei, voiks mä saada tilkan sun mehua? En. No, se on kyllä. Hauska koe. Onks se Nintendo-peli? Mitä vittua?
Meni Tetris-palikka väärään niin reikään. Eikö se ole mulla komeet lasit? Meillä oli Pasin kanssa semmonen pieni dilemma, että kun mulla oli näpit jäässä ja sitten Pasille ei ollut plehoja. Silloin oli hanskat ja mulla oli taas plehat, mutta meillä on molemmilla. Tomppeli näyttää, kuinka helikopteria lennetään. Taas mä tein sen Sampo Marjanmäki maa. Kuulostaa helikopteri. Mä en näe mitään. Kuin sä tolleen sen läntäsit? Koetin, et uskaltaako naaraa, kun ne on kalliita vekottimia noo. Mut oli silti lähtenä. Voi voi. Eihän se menny rikki. Menikö pahasti? Voi vittu. No? That's a behemoth! Tätä ne siinä on kaikki. Niin. Ei tarvi kun kaks tietää, niin ei voi jännittää. No niin, paita pää. Tetris! Noniin, Pasin neitsyt matkaa. Nyt mua vähän pelottaa, kun sä ohjastat sitä. Älkää vaan pelottaa. Missä se on? Tää tuulee. Joo. Siis se oli mestarinen laskeutuminen. Wow! Mä oon jo niinku Seppä niinku syntyy nyt vessään. Seppä Ilmarina. Kaasupää! Okei, okay. Eli tossa on kaasu. Joo. Sitten kun sä painat tonne vasemmalle, se perse lähtee kääntymään vasemmalle. Ai niinku sit tätäkin pitää jumpailla. Ei tää oo pelottamatta. Pelottavia vekottimia. Nyt on semmosia ääniä niinku, et mä oon niinku kotoisa näitä ääniä. Mua pelottaa! Osatko mitään? Ei jumalauta. Mä tän on tuittu ihan semmosii videopelejä, ne on paljon easympi. Mä siis nyt vetäis yhdessä tonne ennenkin merkukoneen. Sä mua pelotti. Onko se petemä jälleen? Onneksi ei mennyt kuin yksi. Kaks. 200 euroa. Ka-ching! Yksi helikopteri on jalkapuoli, yksi kopteri on niinku rappelipuoli. Onneks näet on tässä vielä. Kummassa? Niin on, no toi, se ei lähtenyt käyntiin. Mut toi iso. Rikoks sä sen sitten? Mä en oo lähelläkään, kun toi rupee sen kanssa hervään. Mönkkäri oli piilä. Joo. Oi vittu. Mulle tuli morkkis. Se on ihan oikein. Niin. Haluuks Tomi teet? Se korjailee meikäläisen jälki. Ai, ei sitä. No. Green gunpowder! Joo. Sattuuhan näitä. Kyllähän noita helikoptereita aina silloin tällöin hajoaa. Joo. Pahemminkin on sattunut jo. No en oo ikinä kyllä ennen helikopteri hajottanut, mutta kerta se on ensimmäinenkin. Hirveesti täällä on porukka. Se on kun on niin kaunis päivä, että kyllähän sitä nyt pitää ulkoilla.
ulkoilla ja juoda teetä ja rikkoa helikoptereita. Joo, ja viime vuonna tähän aikaan oli jo kesä saatu. Tämä ei ole vittu puoli metriä jäätäkin. Niin. Nättiä! Nättiä! Paina kytkin pohjaa! Aina ollaan vaihtaa noin vaihtettu myö osaa! Onks se nyt vapaa? On! Super mega fun time! Mut nyt, kun kaikki hyvät ajat konsanaan päättyvät, on myös aika sanoa hei!